Siinä oli tämän keikan operaatio, eli kuusen kaato ja aidanleikkaus ja tuon alueen siistiminen. Siinä on sauna ja siinä on mun auto ja kikkustuolia ja siinä on sitten päärakennus ja Suomen lippu heiluu ja keli on kuin morsian paremmasta päästä. Ja siinä on hyvä paikka viettää tämmöistä kaunista syyskuun ensimmäistä päivää meren rannalla. Ei tästä elämä juuri paremmaksi mene.